Hei, näin missä monet ihmiset katsovat rääputusarpavideoita. Ajattelin myös kokeilla. Halusin ostaa rääputusarvan, mutta en voinut lakon vuoksi. Tämä ei ollut suuri ongelma, mutta myös pullonpalautusautomaatti oli kiinni. Myös vihatiski oli kiinni. Se ei ollut ongelma, koska en olisi muutenkaan ostanut lihaa. En voinut palauttaa pulloja. Kotimatkalla löysin lumesta rääputusarvan. Ajattelin, että tästä tulee videoni tähti. Palkintojen määrä ei rääputtanut. No, katsotaan, mitä arpan ostaja ei voittanut. Ei ole kolme sama summa. Tämä ei valitettavasti voitanut. Ei hätä, en käyttänyt siihen rahaa. Se olisi ollut paras voittaa. En kuitenkaan tiedä, mitä lisäarvonta tarkoittaa. Moi.